Oikein hyvää lokakuun 20. päivää ja tervetuloa jälleen Ossin Leffa-arkisto-kanavalle. Parilla viime videolla vähäosaisissa jännäreissä me olemme päässeet hieman tunnetumman elokuvan pariin. Vaikka osa tämän videosarjan elokuvista onkin ollut hyvin tunnettuja, niin silti useammat tekeleet ovat jossain vaiheessa niiden elinkaarta olleet hieman vähemmän tunnettuja. Mutta jatketaan tänään hieman tunnetummalla elokuvalla. Tämän illan elokuvana meillä on Texasin moottorisahamurhaaja osa 2. Vuodelta 1986 ja totta kai sen ohjauksesta on vastannut Toby Hooper. Toby Hooperin ensimmäinen Texasin moottorisahamurhaaja oli enemmän tuollainen vakavammin otettava kauhuelokuva, jossa oli enemmän sellainen dokumentaarinen viba. Ehkä tuo kuvaustyyli ja sen aikainen filmin laatu saivat tuollaisia efektejä aikaiseksi. Tai näin minä olen ainakin asian nähnyt. Texasin moottorisahamurhaaja 2 on jatko-osa, että oikeastaan parodia tuosta aikaisemmasta elokuvasta. Eli kun Toby Hooper oli tehnyt monen elokuvan sopimuksen Cannon Groupin kanssa, ja hän päätyi tekemään elokuvan nimeltä Life Force, ja se ei välttämättä tuottanut lippuluokulla niin paljon kuin tuotantoyhtiö olisi halunnut, että se tuottaa, joten Toby Hooper päätti sitten tehdä niin sanotun parodiaversion kautta jatko-osan hänen klassikko hitti elokuvastaan. Texasin moottorisahamurhaaja 2 oli kuitenkin aikanaan hyvin paljon mielipiteitä jakava. Elokuva ei varsinaisesti jäänyt mitenkään tuntemattomaksi, mutta se jäi omalla tavallaan vähälle osalle aikanaan, koska sen ilmestymishetkellä todella monet vihasivat sitä, koska elokuva ei noudattanut aikaisemman elokuvan tyyliä. Elokuvan yksi mainosjulisteista jo kertoo aika paljon tämän elokuvan hengestä, sillä siinä Leatherface ja elokuvan muita hahmoja poseeraa tällaisessa Breakfast Club-tyyppisessä asennossa. Niin luulisi ehkä sen jo kertovan, että ehkä nyt ei ole ihan samanlaisesta Texasin moottorisahamurhaaja-elokuvasta kyse. Ensimmäinen Texasin moottorisahamurhaaja-elokuva keskittyy siis tuon Leatherfacen ja hänen tällaisen kannibaaliperheen kyseenalaiseen toimintaan, missä he sitten kaappaavat viattomia ihmisiä ja aikovat loppupelissä sitten mutustaa heidät. Texasin moottorisahamurhaaja 2 käsittelee tuota samaa perhettä, mutta tällä kertaa Leatherfacen perheen muita värikkäitä hahmoja pääsee enemmän esille. Elokuvan juonihan käytännössä keskittyy siihen, kuinka eräs tällainen radiojuontaja nainen joutuu tekemisiin Leatherfacen perheen kanssa ja siihen, että kuinka eräällä Dennis Hopperin näyttelemällä sheriffillä on kostohaluja Leatherfacen perhettä kohtaan. Koska, elokuvassa kerrotaan, että yksi Leatherfacen ja hänen kannibaaliperheen uhreista on ollut tämän sheriffin lapsi. Dennis Hopper tietenkin aikoo asian kuuluvalla tavalla kostaa Leatherfacelle ja tämän perheelle milläs muullakaan kuin moottorisahoilla, koska silmä silmästä, hammas hampaasta. Tämän elokuvan viihdyttävimmäksi aspektiksi jää Dennis Hopper, joka juoksee ympäriinsä jahdaten moottorisahojen kanssa Leatherfacea ja tämän perhettä. Ja tietysti tämä ikimuistoinen one-lineri varmaankin on jäänyt kaikille muillekin kauhuelokuvan ystäville mieleen, kun Dennis Hopper huutaa moottorisaha kädessä, että I am the Lord of Harvest. Eli siis aivan loistavaa kauhukomediaa on tarjolla sen rosoisimmassa muodossa. Tässä myös nähdään eräänlainen tämmönen Leatherfacen ja sitten Dennis Hopperin näyttelemän sheriffin välinen hieno chainsaw duel, eli kauhu elokuvamaailman valomiakka taistelu käytännössä. Itse antaisin elokuvalle 7/10 pistettä, koska onhan tämä elokuva kaikessa tökeryydessään aivan loistava. Monet ohjaajat tekevät hittituotoksilleen jatko-osia. Varmasti
sillä meiningillä, että minun täytyy tehdä tämä sama asia, minkä tein tässä ykkösosassa, mutta tehdään se hieman paremmin. Useimmiten tämä ei onnistu. Mutta on monia hyviä esimerkkejä, missä tämä onnistuu. Mutta sitten on näitä harvoja ohjaajia, kuten Tobe Hooper tai Sam Raimi, jotka tekevät jatko-osan elokuvalleen, joka on täysin erityylinen kuin aikaisempi osa. Ja haluan antaa siitä pisteet Hooperille, että hän teki jatko-osan, jossa oli jotain erilaista. Ainakin nykypäivänä ihmiset, kun katsovat tätä elokuvaa, he kehuvat paljonkin tätä elokuvaa. Mutta silloin, kun Texasin moottorisahamurhaaja, boomi tai se villitys ja tämmönen slasher sarjamurhaaja villitys oli kuumimmillaan, niin tälle elokuvalle ei oikein ollut sijaa, koska se lähestyi liian, no, komedialliselta suunnalta tätä aihetta. Uskoisin, että monet seuraajani ovat tämän elokuvan jo nähneet, mutta katsastakaa ihmeessä, jos ette ole nähneet. Elokuva on saanut, no, toinen toistaan hullumpia jatko-osiakin, mutta ne eivät ole joutuneet niin kovaan myllyyn kuin tämä. Ei enempää tällä erää. Me näemme seuraavan videon parissa.